Rantaratsastusta. Kuunar Beach on tämän paikan nimi. Pandaperistä jonnin matkaa. Mikäs se nyt on se ilmansuunta kaakkoon? Näitä en ehtinyt näkemään. Nämä on tässä tuommoisilla purjeilla niin autoja ajanneet tai kärryjä, mitä nuo nyt on. Tänne jo näköjään purkavat laitteitaan pois. Harmi. Taas on löydetty yksi tämmönen metsäkävely. Banksia Walk tämän nimi oli, mutta... Paperparkia näyttää niin, minusta tämä ei ainakaan tällä kohdalla ole Banksioita. Tässä on taas tuota... tämmönen... miksi näitä nyt sanottaa? Wetland. Joo. Suo, ehkä suomeksi toi. Suojärvi. Tämmöstä tummaa vettä tuossa alhaalla, jossa kasvaa kaista ja päällä sitten tämä paperback forest. Mutta näyttäisi näiden puurunkojen tummuuden perusteella siltä, että on joskus ollut sen verran kuivaa, että on ehtinyt pieni tulipalokin mennä tästä ja tummentaa puita. Tämä on tuota Pandaperistä 50 kilsaa kaakkoon päin. Woodford Beach on tuo lähin kaupunki. Siinä on kapealla rantakaistaleella on se kaupunki ja sitten heti toisella puolella on siis meri, kun se rantakaistale on, ja toisella puolella on Barram kansallispuisto, Burrumin kansallispuisto, missä tämä kävely on. Elikkä semmonen paikka näyttää vähän siltä, että pimeällä tarvitsisi varmaan jotain hyönteismyrkkyä on nimittäin. Tuosta varmasti tulee iso läjä sääskiä ja muita verenimijöitä tuosta suosta. Mutta auringonpaistella niitä ei pahemmin ole ja tässä pystyy kävelemään. Suden korento siinä leijailee etsimässä mitä lie. Menee niin vikkelä, että se hädintuskin tulee tähän kameraan. Jännä, että tänne on noiden paperbarkien lisäksi myös muutama tuommoinen viuhkapalmu siellä täällä eksynyt. Kyllä tämä kävelyn nimi nyt ihan oikeutettu oli kuitenkin heti, kun tuosta suon yli päästiin, niin rupesi noita banksioita kuitenkin näkymään sitten, että siellä niitä kasvaa. Löytyi kuiva maa täältä. Ei me varmaan kävelty 200 metriä tai sitä luokkaa tuon suon ylitse. Kävellään vähän matkaa siihen suuntaan. Sitten voidaan lähteä takaisin autolla. Alkaa tulla lounasaika kohta. Tarvitsee lähteä etsimään evästä. Tätäkin on jonkun verran näkynyt tuossa vähän kauempana villikukkia. Semmosia pieniä keltaisia. Sen verran kaukana, ettei niistä oikein hyvää kuvassa. Tässä on saniaisiakin. Siellä oli kyllä siellä suo kun loppui, niin oli vähän enempikin saniaisia. Monenlaista erilaista kasvustoa näkyy olevan täällä sitten. Tuolla keskellä näkyy nyt niitä keltaisia kukkia, mitä täällä näkee aika paljon.